iso voitto. Kuinka paljon tää on? Siinä on muutama vaildi. Wow! Vielä menee! Mitä? Se on Pevukka tässä, moro. Ja tervetuloa uuden nettikasinovideon pariin. Te olette tosiaan näitä nettikasinovideoita halunnut, niin nyt sitten tulee lisää. Ja jälleen ollaan saunacasinot.comin sivulla nappaamassa sulle joku hyvä bonus täältä. Ja käykää katsoa kaikki linkit tuolta alapuolta deskistä. Täällä saunacasinot.comissa on tämmönen joulukuun top 10 suosituimmat kasinobonukset kohta. Minä olen tosiaan jo päätökseni tehnyt, ja tällä kertaa pelataan Dunderin nettikasinolla, sinne se näkyykin. Eli 200% 50 euroa asti plus 200 ilmaiskierrosta. Sitten saa vielä toiseen ja kolmanteen talletukseen 50% ja 25% bonuksen. Ennen kuin lähdetään pelaamaan, niin jätä ihmiset tykkäys tälle videolle, niin mä tiedän tehdä näitä lisää. Jos joku siellä etsii hyvää bonusta, niin käy katsomassa alapuolta deskistä kaikki linkit. No niin, sitten lähdetään pelaamaan ja heitetään vähän autoplayt. Ei kyllä kovin hurjia voittoja ole. Oho, 9,90 €. Nice. Jaas. Nyt robotteja. No, kyllä tääkin jotain. 18 €. Käykää tosiaan katsoa kaikki linkit tuolta alapuolelta. Ja voisi tulla se kello. Oli bonuspeli niin lähellä. Se ei vaan halua antaa mulle sitä bonusta. Ei sitten millään. Come on. Nyt se bonus sieltä. Noni. Tää on jo jotain. 18 €. Kyllä, hyvä. Nyt se bonuspeli. Se antaa tulee 2 kelloa, mutta ei enää sitä 3. Seitsemän viisikymmentä. Kato! Bonuspeli. Yes. Euro 50 panos. Onnittelut. Noni, sit lähti. Nyt jymäät. Ai ei, kun ei tullut re-triggeri. No okei, kyllä tuokin nyt jonkun verran maksu. Lisää vaan. Ei tyhjiä pyöräytyksiä. Ui! Oli tää. Kaksikymppiä, oho. Jymäytähän nyt oikein kunnon voitto sieltä. Vielä on mahdollisuuksia. Ui! Viisi euroa. Nyt! Ja ei. 35,50. No sit vetää 3 € panoksella.
iso voitto. Kuinka paljon tää on? Kuinka paljon tää on? Siinä on muutama vaildi. Wow! Vielä menee! Mitä? Mitä? 195 euroa! Nice! Nyt oikeesti, mitä? Wow! No niin, sellainen voitto sieltä tuli, niin mä ajattelin, että on hyvä aika vaihtaa peliä ja kokeillaan vähän junglespirittiä. Antaisiko tää jotain? No niin, heti kun vaihtaa panosta, niin sit tulee jotain. Niin... Okei. Suuri voitto sieltä. Kuinka paljon tää oikein on? 27 euroa, oho, oho. Ei huono, ei huono. Nyt norsujaa. Paljon sitä? 24 euroa, oho, oho. €12, joo. Nyt se kukka olisi jo aika. Voisiko se osua? Ei, tietenkin. Nyt. Ei. Noni. Nyt niitä tiikereitä. Vielä. Vielä! Ai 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 ai. Paljon tää? 12 euroa, jes. Kokeillaan sit vähän Book of Deadia ja katsotaan miten käy. 5 euroa. Ai jäikö ois ollut yhden alempana tuolla? Oi että. Käykään tosiaan seuraamassa mua somessa. Löytyy Snapista, Instasta, Twitteristä, Nikille Pevukka. Käykään seuraa. Bonukset on kyllä erittäin toivottu peli, niin pelataan sitä tätäkin vähän. Tää peli antoi silloin aiemmin ison voiton. Voisi vähän kokeilla vielä lisää. Nyt saisi kyllä tulla skattereita se 3. Viisi euroa, okei. Okay. Nyt, skatteri. Kokeillaan tähän loppuun vielä 3 euron panoksella. Ei mitään tällä hyvin. No niin, siitä 4,20 panos, josko tää toimisi. Siitä vielä 2,40 € pyöräytys, katsotaan kuinka käy.
sellainen nettikasinovideo tällä kertaa. Käy ihmeessä katsoa linkit alalta tuolta deskistä. Ja jos tykkäsit videossa, muista ihmeessä, että tykkäys tälle videolle. Ja nähdään ensi videossa. Se on moro.